Käytiin ostaa äsken uusi pyykinpesukone. Se on siinä. Se pitää roudaa vielä tuosta kodinhoitohuoneeseen. Sitten käytiin hommaamassa muutama kamera lisää tähän taloon. Tää on sen verran isompi edelliseen nähden. Me otettiin sarjaa sitten 3 kameraa lisää valvomaan omaa pihaa. Ja samalla mä sain aikaiseksi hommattu sen GoPro-laturin, eli akkulaturin. Siinä vihdoin ja viimein. Ja sit muuten hommattiin robotti-imuri. Ei ole aikaisempaa kokemusta. Kämppä on niin paljon isompi ja ajateltiin, että miksi ei voitais koittaa, koska tämän pitäisi ajaa vissiin asiaa aika hyvin ja helpottaa sitä arkea. Sitten skidisänkyy vähän tommosta. Sitten itse siihen sohvaan saatiin toi kangasverhoilu haettua ja saa tosiaan noin puuttuvat kankaat sitten paikalle ja sohvan osalta sitten ready. Mä roudan seuraavaksi nää kamat sisälle ja aloitan tota laittaa. On se mukava tulla työpäivän jälkeen kotiin ja Venkku ja Inka on tulossa kohta puoli. Nää on Inka mutsiluona käymässä. Duunipäivä taputeltu ja se kaupan puolella käyty ja siinä se koko päivä aikalaan mennyt. Kello on tällä hetkellä 7:30. Huomenna aamulla heti kun herätään, niin menen hakemaan tuolta trailerin ja käydään hakemassa vanhasta kämpästä se 30 sieltä tallista. Ja saadaan sitten tänne talliin. Innolla ootan, että saa sen sieltä pois. Sitten vielä ei 30 osa pitää hakea pois. Katsotaan. Käyks mä tänään illalla vielä hakemassa niitä, jos sais yhä autollista tavaraa pois. Ja sit rupee pikkuhiljaa olemaan se kämppä tyhjä ja mä ootan, että mä saisin jo luovutettu sen uudelle omistajalle. Pääsevät he sitten muuttumaan sinne sisään. Mut joo, tähän sohvapalaa tosiaan mä laitan noin kankaat paikalleen ja kiinnitän tuon rungon toisiinsa. Ja sit on sohvan osalta ready. Ja niin, se pesukone pitää ottaa tuosta kuistilta tuohon sisälle. Toi kantaa tänne ja tää laittaa sitten eteenpäin. Se on siihen sisälle saatu ja se pitää sitä asennella, niin pystyy Inka ilomielin sitten pestä pyykkäni. Nää kankaat viskastaa tuohon päälle. Se on siihen asennettu nyt paikalleen ja nyt rupeaa olemaan sitten aika lailla tuo sohva hyvällä mallilla. Seuraavaksi voisi ottaa ton robottiimurin tuosta paketista pois ja katsoa mitä mua ennäs kulaa. Siitä se on pois paketista ja seuraavaksi tää pitää nyt yhdistää ja opettaa tänne kämppään. Siinä se nyt rullaa sit päivät pitkin ympäri kämppää. Näytä Inka sitä karttaa. Tossa se tosiaan piirtää sit tota karttaa tohon appiin ja tietää sitten mihin menee. Semmonen. Tässä nyt uusi päivä ja tosiaan Broidi tuli sen autolla. Siinä on tota vetokoukku. Me käydään hakemassa tota traileri Faija kans messissä ja käydään hakee sen bemari sitten tänne autotalli puolelle. Faija siinä laittaa just kärryä paikalleen ja nyt lähdetään rullaamaan sitten täältä Mäntsälästä tonne Hyvinkäälle päin ja otetaan bemari kyytiin. Tässä on vinssi, niin saadaan sitten se rullattu hyvin tohon kärryn päälle. Siinä on nyt niinku traileri laitettu tähän paikalleen ja siitä pitäisi bemarista vinssillä vetää kyytiin. Ei muuta kuin laitetaan koukku kiinni ja vedetään se siitä matkaa. Nyt on bemari kärry kyydissä ja sit kiinnitetään vielä liinoilla itse tuohon kärryyn kiinni, niin pysyy paikallaan. Käsijarru kun ei ole tällä hetkellä toiminnassa ja sitten vaan kärryauto perään ja lähdetään jatkaa. Onneksi tänään on hyvä keli, niin ei saada, ei ole kattoluukkuu, takaluukkuu, ovea ja näin edespäin, niin saadaan silleen kuivana sitten talliin. Systeri hakemassa tota Benkun vanhaa sänkyä, niin katsotaan mitä taittuu tosta. Siinä onkin sitten projektia jossain vaiheessa kun ehtii. Ei mitään, hypätään kyytiin ja lähdetään. Inkakin tuli ihmettelemaan tosta, kun bemari tuli pihalle ja otin tosta noin autot pois eestä ja sitten vedetään tää tonne tallin perälle suoraan tonne seinän viereen, jos sen saa tohon jotenkin fiksusti. Ja myöhemmin joskus tuolta noin seinät pois ja sitten on paljon avarampi. Siitä sitten vaan reuna pois ja valutetaan tänne.
Joo, eli Bemari nyt on saatu turvallisesti kotiin. Se on nyt siinä seinän vieressä ja kyllä tähän yllättävän paljon jää tilaa tekee. Tuosta kaikki roinat pois ja seinät tuolta pois, avartaa sitä tilaa. Ja nyt kun auto on sisällä, niin näkee se todellisuuden, mitä paljon tässä on vielä tilaa tehdä. Kiitokset vielä Broidille ja Fajalle, kävi jeesaa ja käytiin hakee samalla BK:sta vähän safkaa. Kun vietiin kärry ja mennään syömään ja sitten päivä jatkuu siitä. Tänään sitten aika lailla päivä menikin siinä, kun Venkku ja Inka nukku päikkäreitä. Mä kävin hakemaan Bemari osiin ja käytiin äsken kans hakemaan ja ruokakaupassa. Ja nyt parhaillaan laitan noihin keittiöpöydän tuoleihin tämmösiä pehmusteita. Nää on tällaiset naulamaiset ja nää vaan menee käsin painamalla tonne paikalle. Noin. Kaseen jalkaa sitten oma tyynä. Eipä tähän päivään oikeastaan muuta. Huomenna taas maanantai ja työviikko alkaa ja saa nähdä, minkälainen viikko on tiedossa. Skidin laskettu aika on ensi viikolla ja tossa voi tulla milloin vaan lähtö sitten sairaalapuolelle. Mut tsekataan se sitten, kun se on ajankohta. Joo, eli nyt mä oon tässä taloyhteydessä olevassa autotallissa ja tossa takana on ne itse varastot ja toi seinä pitäisi saada kaadettu tästä. Ja mä lähden ihan alustavasti ottaa listaa irti ja mä katson, että onko tuolla maalista saada ruuvin kantoja niin näkyviin ja nätisti saada noin palat tosta pois päältä. Ihan alkuun vaan kampeen noita listoja. Listat on otettu pois ja sit kaivoin tosta ton verkon. Sieltä alta tosiaan sitten noin ruuvin kannat. Sotkuu tulee, mut se ei niinku haittaa. Sanoin Inkalle, että tuu vaan katsomaan vähän alustavasti, että minkälainen homma ottaa pois. Mut tää nyt vähän valitettavasti taas venähti. No joo, sitähän innostukin vähän liikaa ja otin tältä puolelta ne kaikki. Tästä toiselta puolelta vielä noin kipsilevyt ja sitten noin koolaukset pois. Sitten saadaan tila avarammaksi. Tää on nyt tältä päivältä tässä. Mä jatkan tän parissa sitten joku toinen päivä. Tossa alun perin oli puhe, että pitäisi se musta pesukone saada, mut valikoimissa on vaan 2 erilaista ja sopivaa ei löytynyt niiden osalta, niin hommattiin sitten tämmönen ihan basic valkoinen LG:n kone. Ja tää on jotenkin tyylikäs, kun tää itse kansi on tämmönen vähän erilainen kuin tommonen perus. Noin. Inka voi tyytyväisenä pestä sitten pyykkeen. Joo, tässä olisi nyt uusi päivä taas ja eilen mä purin tosta yhdestä varastosta, joka on tän seinän takana. Kaikki ne hyllyköt, mitkä siinä oli rakennettu, eli mä otin ne sieltä pois, kaikki hyllylevyt ja näin. Nyt se on niinku tyhjä tila. Ja sitten mun pitäisi nämä kipsilevyt purkaa ja mä ajattelin, mä puran ne sieltä puolelta eka, eli mennään tonne varastopuolelle. Joo, eli tässä tilassa oli hyllyt tällä puolella kokonaisuudessaan ja samaten tällä puolella. Ja siitä on muutama 100 ruuvia otettu irti ja nyt mä vedän noin ruuvit tosta yhteen nippuun ja sen jälkeen listaa pois ja kipsilevyin veke. Vähän huonosti löydän tosta saumakohtaa, mutta siellä ollaankin tallin puolella. Ei muuta kuin puran tätä tästä vaan pois ja katsotaan sitten. Joo, eli siitä on nyt aika lailla tätä kipsilevyä purettu, sitten on tosta seinä pois ja tosta kipsilevyt. Eli mun alustava suunnitelma on tässä tosiaan, että kun toi yksi varastotila on vähän korotettu, siinä on betonilattia, se tulee tässäkin tilassa sitten vähän korotetusti. Ja mä kelasin, että ton kohtaa mä teen semmoisen matalan seinämän ja sen taakse tulisi sitten mahdollisesti joku sohva ja TV. Katsotaan sitten, miten se toteutetaan. Tuo kohtaa tulisi todennäköisesti metallikaapit ja työtaso. Tähän itse paikalle tulisi sitten auton paikka. Ja katsotaan, tehdäänkö tuonne päätyy myös työtasoa. Tsekataan ne sitten, kun noi väliseinät on niinku kokonaan purettu ja päästään tuota lattia tekemään, niin katsotaan, miten hahmotellaan toi tuohon. Sitten loput kipsilevystä vielä pois. No niin, nyt olisi niinku seinät kipsilevyjen osalta purettu ja ylhäältä vielä, että ne otan seuraavalla kerralla ja sitten noi rimat pois. Kello aika lailla 11, mä menen nyt suihkun kautta ja sitten nukkumaan, huomenna aamulla uusi työpäivä ja sain taas tämän päivän aikana sitten vähän etenemään.
Joo, eli töihin menossa ja tosiaan tuossa on nyt noi teipit ja kokonaisuudessaan nyt valmis tältä osin. Eli tuli holoteipillä noi tohon ja tosi nätisti käyttäytyy pimeässä esimerkiksi ja ylipäätänsä eri valossa, mutta siinä se on valmiina. Ja toisella puolella sama homma. Mut joo, sellaiset aika lailla. Tää on oikein leppoista pyytiin motorilla. Sellaiset 50-60 heppaa paljon tässä nyt olikaan. Dieseli, tämmönen Toyota Hiace Delivoy. Ja mä rullailen tällä nyt kotiin päin, koska mä lähden huomenna aamu viemään tuonne sorttiasemalle tällä tavaraa. Ei vaan, on tässä semmoset 72 hevosvoimaa ja hyvin jaksaa liikkuu. Mä näytän ihan kohta, kun mä himastota, että minkä näköinen kabinet tää on. Joo, eli auto ainakin matchaa tähän kämppään ja tosiaan ton näköinen peli on tosi hauskan näköinen laitos ja kyllä toi kyyti on kans aika lailla hauskaa. Tolla mä pääsen viemään huomenna vähän tosta tavaraa sitten tonne kaatopaikan puolelle. Kyseinen Vekotinhan on tulossa myynnin puolelle, et jos kiinnostuit niin laita ihmees koodia, niin järjestetään se sulle sitten. Nyt on taas hetken ehtinyt vääntää. Inka ja Benkku on siivoamassa sitä vanhaa kämppää ja heti duunin jälkeen mä rupesin tätä tekemään. Näitte tuossa äsken vähän timelapseja. Tossa mä vähän visioin, eli tohon olisi ajatus tommonen matala metrikorkunen väliseinä, eli joka erottaa tuosta mahdollisen tommosen hengailupisteen. Mä en tiedä vielä minkälainen se tulee, mutta mä ajattelin semmoista pientä sohvaa siihen ja telkkariin ja katsotaan minkälaista siihen sitten loppujen lopuksi tulee. Niiden suunnittelu sitten aika lailla, kun on lattia tehty, auto saatu sisään. Mä oon ihan innossani siitä, että miten tää tulee edistymään tästä pikkuhiljaa päivä kerrallaan. Ja seuraavaksi olisi aika lailla, että kaikki roskat tuosta jätesäkkiä pihalle. Saa siistittyä nämä kaikki liat tästä ja sotkut. Ja pikkuhiljaa sitä lattia rupeaa miettimään laittaa paikalleen. Mutta ei nyt taas enempää tälle päivälle, katsotaan missä vaiheessa jatketaan sitten tätä. Inka ja Benkku varmaan tulee ihan justiinsa himaa, niiden kanssa hetki ja sitten nukkumaan ja huomenta on suuspäivä. Sitä rataa nyt on mennyt tässä aika lailla, kun aika kiireistä ollut tää muuttohässäkkä ja vanha kämpä tyhjennys, siivoaminen ja duunit ja skidin laskettua tällä viikolla. Kaikki niinku samaan aikaan, mutta kyllä tässä selvitään.